Tervetuloa meidän aistihuoneeseen. Meillä Akselissa on erityisesti profiloiduttu aisti- ja hyvinvointiteknologian hyödyntämiseen laadukkaassa hoitotyössä. Meiltä löytyy täältä useita aistillisuutta tukevia apuvälineitä. Tällä hetkellä kokeilussa muun muassa ProTac Sensit-istuin. Teemme paljon oppilaitosyhteistyötä, muun muassa hankkeiden muodossa, jonka kautta tämäkin istuin on meille saatu lainaan. Moikka, mä oon Ulriika, mä oon Akselin fysioterapeutti ja mun työnkuvaan kuuluu huolehtia meidän asukkaiden fyysisestä kuntoutuksesta osana tätä meidän moniammatillista tiimiä. Ja sitten mä huolehdin lisäksi meidän asukkaiden apuvälineasioista ja sitten suunnittelen meidän noita päivätoimintoja niin, että me saataisiin meidän tästä yksikön arjesta semmoista monipuolista ja osaltaan myös semmoista kuntouttavaa. Hei, mä oon Iida. Mä oon lähihoitajan sijainen ja mä oon päätynyt tänne koulun kautta. Olen opiskeluaikoinaan tehnyt täällä paljon työssäoppijaksoja ja olen sitten sopinut runkosopimuksen tänne, niin teen paljon keikkaa täällä. Moikka, mä oon Henkka ja mä työskentelen täällä Mainiokoti Akselissa ja oon työskennellyt 1,5 vuotta täällä noin lähihoitajana. Ja päädyin tänne aikanaan, kun näin rekryilmoituksen ja päätin hakea tänne. Ja olin ensin keikkari ja nykyään vakituinen työntekijä. Mainiokoti Akselissa työskentely on ihan todella mielekästä. Meillä on täällä todella upea työporukka, jonka kanssa on mukava tehdä töitä. Ja yhteispeli toimii todella hyvin. Työskentely Mainiokoti Akselissa on mukavaa ja täällä on kiva työporukka ja kivat esihenkilöt. Mainiokoti Akselissa työskentely on tosi vaihtelevaa. Meidän jokainen arkipäivä on vähän erilainen ja ikinä semmoista samanlaista päivää. Meillä on tosi hyvä työporukka ja aina silleen kiva tulla töihin ja nähdä työkavereita ja semmoinen hyvä yhteishenki.